Kertoisitko, kuka olet ja millainen suhde sulla on asiakaspalveluun? Minä olen Tanja Ylinen, olen varmassa eläkeasiantuntijana ja asiakaspalvelu on merkittävä osa mun työtä. Ja minä olen Sanna Mäkelin ja varmassa tiimiesimiehenä toiminut jo useamman vuoden sekä vakuutus- että eläkepuolella. Hienoa, mukavaa, että voitte kertoa teidän tarinasta ja kokemuksesta varmasta ja asiakaspalvelussa. Mikä teidän mielestä on asiakaspalvelutyössä tärkeää? No, mä pidän tärkeänä asiakaspalvelutyössä sitä, koska se on se meidän kilpailuvaltti ja toiminnan ydin. Ei me oltaisi täällä muuten kuin niitä asiakkaita varten nimenomaan. Ja se me pyritään tekemään parhaimmalla mahdollisella tavalla. Kuuntelemalla, arvostamalla asiakkaita ja auttamalla heitä parhaan mukaan. Mitä asiakaskokemus teille merkitsee ja mitä se merkitsee varmalle? No, niin kuin sanoin, niin se on meidän kilpailuvaltti ihan ehdottomasti ja me panostetaan siihen hyvin paljon ihan koko organisaation läpi. Me halutaan olla asiakkaalle läsnä ja että asiakas saa meiltä erinomaista asiakaspalvelua joka kanavassa. Juuri näin. Mitä sitten, kun ajatellaan sitä asiakaspalvelutyössä jaksamista, niin mitä ajatuksia teillä siihen on ja millaisia eväitä on siihen, että miten innostaa ja motivoi asiakaspalvelutyöntekijöitä? No, meillä on kaikki tiimiesimiehet mukana tässä asiakaspalvelutyössä ihan joka arkipäivä. Et meillä on reaaliaikainen asiakastyytyväisyysmittaus ja meillä esimies on siinä vahvasti mukana. Ja me sparrataan ja katsotaan niitä asiakaspalautteita yhdessä ja mietitään aina, miten niistä voitaisiin vielä mahdollisesti kehittyä ja iloitaan niistä onnistumisista ennen kaikkea. Joo, ehdottomasti. Itselle vielä se, mikä oikein auttaa, jaksaa ja innostaa, on se asiakkaalta saatu palaute siinä puheluaikana tai sitten niin kuin jälkikäteen. Ja itselleen ne, että osaa auttaa asiakasta ja saa ratkaistua hänen ongelman, niin ne on se, mikä innostaa kaikista eniten. Se on ihan meidän arkipäiväisessä työssä kyllä ihan semmoisia niin kuin onnistumiseen ja iloitsemiseen tämmöisiä pilkkuja. Aina kun tulee joku mukava asiakaspalaute tai tilanne, niin ne jaetaan meillä kyllä hyvin nopeasti ihan kenen tahansa toimesta, niin hyvin laajallekin asiakaspalvelukoppuun. Hienoa. Miten te näkisitte asiakaspalvelutyön muuttuvan jatkossa? No, mä näkisin, että asiakaspalvelutyö entisestään korostuu ja sen tärkeys korostuu mun mielestä kaikilla yhtiöillä alasta riippumatta, koska asiakkaiden vaatimuksetkin nousee vuosi vuodelta, niin meidän on hyvä olla siinä hereillä ja kuunnella niitä meidän asiakkaita. Ja me ollaan semmoisessa onnellisessa asemassa, että me saadaan meidän asiakkaita erittäin paljon palautetta, mitä me hyödynnetään ja mitä me sitten pyritään kertomaan myös asiakkaille, että mitä me ollaan niiden palautteiden perusteena sitten tehty. Entä mitä asiakaspalveluviikko merkitsee teille? No, mun mielestä on todella hienoa, että näinkin tärkeää asiakaspalvelutyötä siihen oikein niin kuin panostetaan ja juhlitaan sitä erityisesti tämän viikon aikana. Joo, mä näkisin, että tämä tuo semmoista hyvää fiilistä taas organisaatioon ja tämä pysyy niin kuin mukavasti siinä tekemisessä mukana ja sitten kaikki muutkin, ketkä ei tee meillä välttämättä ihan niin asiakaspalvelun rajapinnassa työtä, niin kuulee tästä ja tietää ja niin kuin pääsee mukaan tähän meidän hienoa juhlintaan ja fiilikseen. Kiitos tästä ja oikein hyvää asiakaspalveluviikkoa teille. Kiitos. Kiitos.